No niin, nyt ollaan saavuttu tänne kohteeseen eli pellolle testaamaan Stonelesia. Olosuhteet on saviset ja märät, mutta ei aina tässä häiritä. Ja tietysti ensimmäiseksi pitää koneen valmistella käyttökuntoon. Pistetään vähän ryyppiä vielä, niin lähtee paremmin. Eli tässä on tosiaan tää oma Honda moottorinsa, joka tuottaa se voimaa sinne hydrauliikkaan, ja hydrauliikkaa ohjataan sitten tuolta joystickilta. Niin lähdetään tuhtaamaan. No niin, nyt ollaan löydetty kiviä, katsotaan mitä tästä tulee. Tää on ihan ensimmäisiä kertoja, kun meikäläinen käyttää koko koneet, niin tiukan tämmönen. Mä osun siihen. Ei. Niin on sihti kunnossa. Vaatis varmaan muutaman tunnin touhuumista, että alkaisi taas löytymään se linja. No! Siellä se on. Seuraavaa etsimään. Mitä te kiven näette? Tää on ihan pieni. Ihan pikkainen? No niin, nyt on pieni. Onko se kyyriä? Aloska leuka alas. Noin. Siitä. Pyöritään. Sinne meni. Ei mennytkään. Ei mennyt. Uudestaan alas. Pyöritä vaan. Niin. Ai. Siellä se on. Alkaa löytymään! Osuuko? Ei se ihan odunut. No. Pitäisikö meidän vähän maistaa? Enpä pääse vieläkään siihen kiveen vai? Odota, maistetaan vähän. No, se on siellä! Täällä on niin perkele pehmiä. Olosuhteet on kyllä ihan liian pehmeät tähän hommaan. Menee pelto ihan sikisoki ja konneet ei kulje ja kaikki on huonostas, mutta kyllähän tää niinku toimii tää kerulaite itsessään. Se on tollain
puhdistetaan siitä paskat pois ja taas mennään. Joo. Meni ohitte. No vähän raskas kaasujalka kuskilla. Häp! En mä vikkasi, kato, ei kuulu. Pikkukivet ei kuulu urakkaan. Pointti tuossa on tietysti se, että osutaan tuohon hitaan ja lasketaan se alas silleen sopivasti pikkasen maahan noihin ja ruvetaan pyörittää ja se nakkaa sen kiven kyytiin. Ja tosiaan tosta kun pyörittää väärään suuntaan, niin saa näppärästi heitettyä mullat pois. Nythän meillä on olosuhteet on liian märät kyllä ihan selkeästi tähän, että toi takertuu toi savi aika pahasti tuohon kouraan, mutta tosiaan se saa roiskastuu auki tosta ja hahtavista olosuhteista huolimatta niin meidän koe on ihan onnistunut, että kyllähän tää toimii. Parastahan tää olisi tehdä kuiva läästetyllä pellolla. Et vois ajaa periaatteessa varmaan toi kita alhaalla koko ajan ja sit vaan kiven kohdalle heittää kyytiin. Se oli ehkä alussa vähän hankala hahmottaa, mistä toi kulkee toi kita, mutta se oli pari kiveä, niin kyllä se siitä alkaa löytyä, että mihin kohtaan se asettuu tuohon mönkijän viereen. Sieltä löytyy seuraava potilas. Niin, noin. Niin vaan. Aika näppärästi se sieltä heittää. Taas vähän tää takaperspektiiviä, mitä täällä tapahtuu. Noin. Sehän tuli kivasti. Siellä on kyllä melkein multaa nyt enemmän kuin kivi tuo. Ei aina tässä häiritä.
Kun sä kuvat. Siellä on meidän päiväsaalis. Kyllähän täällä on, ei täällä nyt ihan kukkurallaa vielä on, mutta ja multaakin tuli vähän kyytiin, mutta kyllähän se toimii herran aika. Niin kuin näkyy, niin renkaat on aika saves, veturis ja kärrys molemmissa. Olosuhteet ei ollut kyllä tähän hommaan nyt parhaat mahdolliset, mutta tietysti jos se toimii huonoissa olosuhteissa, niin sitten se toimii myöskin hyvissä olosuhteissa. Et se kaipaa kyllä semmoista kuivempaa äästettyä peltoa, ja tietysti kun täällä on vähän ruohoa kasvanut, niin paikoitellen vaikea löytää niitä kiviä, että sitten äästetyllä pellolla ne varmasti olisi paremmin siinä nähtävillä ja näin poispäin. Ja tietysti se, että kun sitä on kerran käyttänyt siinä myymälän pihas ja sitten tulee tänne tolskaamaan, niin se touchi ei ole vielä ihan löytänyt siihen koneeseen. Et varmaan pari tuntia kun touhuu, niin alkaa urakkatahti löytymään pikkuhiljaa. Ei tästä muuta kuin pikku treeniä ja urakoimaan, ei siinä muu ei auta. Kivien keruu on se next big thing. Käydään vielä kippaamassa kuorma, kun löydetään joku hyvä paikka. Ei takaisin pellolle vitti laittaa, ei se nyt niin kiva ollut, että sitä uudestaan mennään heti tekemään. Hyvä. Sehän nousi pystyy. Pikku. Se oli siinä.